No, hyvää iltaa. Tervetuloa tähän Luonnonfilosofian seuran järjestämään tiistai-illan luentotilaisuuteen. Tänään meillä esittelemme Arvi Hakanen. Hän on filosofian tohtori ja dosentti. Hän opettaa matematiikkaa, fysiikkaa ja kemiaa, siis luonnontieteitä, Stadin ammatti- ja aikuisopistossa. Illan teema onkin tuolla jo seinällä. Se on Gödelin epätäydellisyysteoreema tekee kvanttikaksoisrakokokeesta epäjohdonmukaisen. No niin, Arvi, ole hyvä. Kiitos ja hyvää iltaa minunkin puolestani. Tosiaan tämä otsikko jo kertoo vähän, että mistä tässä on kysymys. Eli ensinnäkin että kiitän tilaisuudesta päästä tänne Luonnonfilosofian seuran tilaisuuteen esitelmöimään. Ja tosiaan ensimmäinen ajatus, kun mä kuulin tästä Luonnonfilosofian seurasta, niin oli tietenkin tämä historia, että kun fyysikkona tiedän, että kun fysiikkaa aikaisemmin kutsuttiinkin luonnonfilosofiaksi, niin kuin silloin Newtonin aikoihin, niin kuin siinä Principian nimessäkin on sitten kun vähän YouTubesta sitten seurasin näitä videoituja juttuja täältä, niin päätin sitten kanssa hakea tällaisen aiheen kanssa tätä esitelmää. Eli tässä on niin kuin, vähän niin kuin kaksiosainen tämä esitelmä. Mä näytän kohta sen agendan tässä. Eli tässä toisaalta niin kuin esitellään tutkimustuloksia ja toisaalta sitten esitellään niin kuin hiukan sitä matematiikkaa sitten, että ikään kuin löydettiin vastauksia niihin kysymyksiin, mitä siinä esitettiin. Ja no sen verran mä voisin tästä sanoa, että me tämmöinen preprint saatiin, mutta ei niin kuin sellaista referoitua julkaisua, mutta saatiin kuitenkin palautteet tämmöisestä Europhysics Letteristä. Ja todellakin, jos tätä nyt vielä vähän niin kuin luonnehtisi, että minkä tason hommasta tässä on niin kuin kysymys, niin tosiaan tätä Gödelin epätäydellisyysteoreemaa, niin sitä voidaan niin kuin käyttää eri tavoin ja fysiikan puolella niin sitä sitten käytetään enemmän tai vähemmän rennosti sitten sillä tavalla, että esimerkiksi tämä undecidable, joka on niin kuin enemmänkin sitten siellä niin kuin sitä epätäydellisyyttä, niin mä nyt tässä suomenkielisessä otsikossa vaihdon sen niin kuin epäjohdonmukaiseen, koska kun sitä implikaatioa lähdetään niin kuin todistamaan, niin se tässä fysiikan puolella niin tullaan niin kuin siellä johdonmukaisuuspuolella nimenomaan näihin ristiriitoihin. Ja joo, niin mä voisin tuosta nyt katsoa. Tässä on tämä luennon kulku vielä sillä tavalla, että nämä luvut 1, 2, 3, niin nyt sitten käyvät läpi sitä Susanna Tallin ja minun paperia tässä ja sitten tosiaan liitteissä 1, 2, 3, 4 niin on sitten aiheeseen liittyvää matematiikkaa ja tosiaan tuo liite 2 on sellainen Kolenderskin ja kumppanien julkaisu Naturessa, joka niin kuin on aika pitkälti niin kuin vastaa siihen kysymykseen, että onko tällaisen kaksoisrakokokeen kvanttisimulaatio mahdollinen vai ei. Ja tosiaan katsotaan, tästä olisi nyt vielä tässä vaiheessa sanoa, niin joo, no sitten vielä se, että kun se sitten se kokeellinen osoitus, mitä me ei niin kuin siinä kirjoittamisvaiheessa vielä löydetty, niin siinä se menetelmä on käytännössä sama kuin tämä niin sanottu aspektin koe, joka sitten verifioi sitä Bellin teoreemaa, ja se on 80-luvun alusta, ja tämän tyyppistä koinsidenssitekniikkaa sitten hyödynnetään yksittäisfotoneita, lomittuneita fotonipareja itse asiassa. Niin
siinä mielessä sitten, koska täälläkin on keskusteltu tästä todellisuuden luonteesta, että onko se lokaali vai epälokaali, niin tulee niin kuin sitten siihen päättymään tämä esitelmä. No tuo kvanttiteleportaatio tuolla nyt on mukana ihan sen takia, että saadaan tämmöinen 3 kubitin lomitus kanssa, kun näissä kahdessa muussa se on niin kuin vain sitä 2 kubitin lomitusta, että sellainenhan on olemassa kanssa kuin GHZ-koe, joka sitten on muistaakseni täälläkin ollut joskus aiemmin esillä, mikä on kanssa niin kuin 3 kubitin homma. No, tässä on tämmöinen henkilökohtainen aikajana, joka tavallaan kertoo sitä, että miten tähän on tultu, eli tosiaan mä olen tämmöisiä Dimension kirjoittanut tämmöisiä yleistajuisia juttuja niin kuin vuodesta 2021 alkaen, ja se ensimmäinen oli sitten jo niin kuin tästä kolmospolarisaattoriparadoksista, joka sekin niin kuin sivuaa tätä Bellin epäyhtälöä, ja siinä vaiheessa mä en vielä oikein kovin hyvin ymmärtänyt, mikä se Bellin epäyhtälö on, mutta sitten sitä on tässä pikkuhiljaa niin tullut sitten otettua vähän enemmän selville. Että sehän on niin kuin yksi tärkeä asia tässä että sitä ymmärrystä lisätään ja sitten sitä on hauska myöskin esittää sitten muille, että mitä on saanut aikaiseksi. No, mutta aikajanaa nyt vielä, niin näitähän on ollut näitä International Year niin jo aiemminkin, eli se oli se International Year of Physics, oli se 2005, joka oli niin kuin Einsteinin ihmevuoden paperien takia, mutta tämä nyt lähtee vuodesta 2015 tämä mun aikajana, ja jostakin syystä niin se oli sitten International Year of Light. Se voisi liittyä siihen, kun nämä Einsteinin työt niin kuin yhdessä muodostaa paitsi tämän nykyaikaisen fotonikäsityksen, niin myöskin sitten aika pitkälti niin kuin sitä kertomusta, että kun tuolta maailmankaikkeudesta sitä valoa kanssa tulee tänne, niin mitkä lait sitä sitten tätä universumia näin yleisemmin niin kuin säätelee. Mutta tämä 25 on tosi tärkeä vuosi kanssa, koska nythän me vietetään niin kuin sitä matriisimekaniikan 100-vuotisjuhlaa, ja tämä on jännä homma, että nyt on niin paljon täällä Euroopassa tapahtumia, että niin kuin on Ukrainan sota ja muuta, niin tämmöiset jää vähän niin kuin varjoon, mutta esimerkiksi jos asia kiinnostaa, niin amerikkalaisen NISTin sivuilta, joka vastaa niin kuin tätä meidän VIPM sitten, vaikka mikä siellä Saksassa sitten onkaan tämä PTP, niin siellä on esimerkiksi on tämä tosiaan tämä International Year of Quantum on siellä tosiaan mainittu, ja sitten tosiaan sitä, no sehän liittyy siis niihin perusainesjulkaisuihin, missä oli tosiaan Born, Heisenberg ja Jordan kolmantena sitten, mutta tämä Solvay-kokous, joita järjestettiin useita, niin niistä sitten tämä 27 oli sen elektronin ja fotonin nimeltään. No niin, tässä on sitten vähän mukailtu julkaisuluettelo siitä, mikä oli myöskin Susanna ja mun paperissa. Se on muuten tässä yhtenä viitteenä kanssa. Niin se on tuossa, toi johtaa sitten OSF-preprinttiin. Ja tässä tämä 7 niin on nyt semmoinen, joka on niin kuin IBM:n oppimisympäristö vähän kvanttilaskennan kontekstissa. Mä oon sitä itse käytellyt eri yhteyksissä, esimerkiksi kun mä tein niitä papereita, ja tässäkin niin mä tuun niissä liitteissä sitten vähän viittaamaan tähän. No sitten tuossa on toi Kolenderskin paperi, minkä mä jo mainitsinkin, että miten tässä niin kuin fysiikan puolella voidaan aina niin kuin kokeellisesti todistaa asioita, niin se on niin kuin hiukan eri vivahde sitten siinä kuin matematiikan puolella, mutta
mä menen siihen nyt ihan hetken päästä. No tärkeitä viitteitä täällä on myöskin sitten tosiaan David Deutsch ja sitten on näitä kvanttilaskennan nimiä täällä. Tämä Bernstein ja Lazzirani on ehkä sen takia, että he on tällaisen, kun tämä kuuluisa P on NP-ongelma, niin kuin laskennan vaativuusteoriassa, he on niin kuin laajentanut sen sitten probabilistisen laskennan puolelle ja se oli meilläkin sitten jo siinä jutussa mukana tosiaan se eteenpäin. Eli tosiaan tässä on vielä semmoinen juttu, että kun se on semmoista vähän kuivakkaa tekstiä se meidän artikkeli, mutta mä oon nyt tässä tehnyt semmoisen niin kuin visuaalisen jutun tästä todistuksesta, niin sitä on ehkä kivampi sitten sillä tavalla seurata. Ja todellakin, niin no, minulla nyt oli tässä tilaisuus jälleen vähän valinnaisaineessa puhuakin siitä matemaattisesta todistamisesta, mutta en mä aio tässä nyt ihan kaikkea siitä kertoa, mutta sen voisi niin kuin sanoa, että kun on suora ja epäsuora todistus, niin se epäsuora todistus on sitten se, mikä tämmöisissä vähän vaativammissa todistuksissa niin kuin on se käytäntö, eli lähdetään jostain vasemmalta liikkeelle ja päädytään oikealle, niin et jos päädytään niin kuin ristiriitaan jonkun tunnettujen tosiasioiden kanssa tai sitten alkuperäisen oletuksen kanssa, niin voidaan todeta, että se tosiaan vasta-oletus oli väärä ja alkuperäinen oletus oli oikea. Niin tässäkin, että vaikka puhutaan niin, että se epätäydellisyysteoreema, se etuliite siinä niin kuin viittaa just tähän epäsuoraan todistamiseen, että tietenkin tavoitteena on se, että jos meillä on yhtenäinen aksiomaattinen järjestelmä, niin että se olisi myöskin täydellinen, että mikä tahansa väite sieltä generoituu, niin se voitaisiin myöskin todistaa, mutta just tämä homma ei niin kuin kovin helpolla toteudu. Mä heitin nyt tähän vähän niin kuin itselleni apuvälineeksi tähän nämä 3 riviä, eli ensimmäisen vuoden matematiikan opinnoissa niin lähes jokainen todistus on tämmöinen epsilon-delta-todistus, niin se perustuu niin kuin reaalilukujen täydellisyyteen, eli reaaliluvuilla voidaan niin kuin tämmöinen täydellinen järjestelmä saada aikaan, mutta siinäkin joudutaan jo vähän voimistelemaan, että kun nämä Z-aksiomat, Zermelo-Frenkel, niin on sitten, että jo Gödel ja myöhemmin Cohen osoittivat sitten, että se C siinä ZFC:ssä, eli tämä axiom of choice, eli valinta-aksioma, niin on riippumaton näistä ZF:stä ja niinpä se täytyy niin kuin liittää siihen mukaan. Ja sitten on vielä tämä kontinuumihypoteesi samalla tavalla, niin on niin kuin riippumaton. Ja mun ymmärtääkseni sitäkin tarvitaan tässä niin kuin täydellisyysaksioomassa, joka tosiaan reaaliluvuilla on näin. Mutta matematiikassa yleisesti niin tämä sama mekanismi ei niin kuin toimi ja tosiaan Gödel 2 antaa sitten niin kuin vielä esimerkin siitä, että ihan jo sitä yhtenäisyyttäkään ei voida niin kuin todistaa. Mutta todellakin mä oon nyt merkannut tämmöisen niin kuin, ikään kuin tätä todistusta kuvaavan nuolen tässä, eli että siellä loppupäässä sitten tulee se ristiriita, mutta taas tässä fysiikan kontekstissa, kun lähdetään kohta liikkeelle, niin se tavallaan töksähtää jo siellä niin kuin aika alussa, eli silloin sitten ongelmat on vähän niin kuin siellä yhtenäisyyspuolella. No tässä voisi ottaa vielä senkin esille, kun nyt tässä tähän Wienin piiriin viitaten, että kun tämä mun yksi lempifilosofi, tämä Wittgenstein, niin hiukan totesi myöskin Gödelin teoreemasta, että sekin on kielipeli, niin tässä mun esitelmässä se nyt ehkä toteutuu se kielipeli sillä tavalla, että nämä käsitteet yhtenäinen ja täydellinen vähän tässä
ehkä vaihtuvatkin ja näin. Mutta katsotaan nyt vielä mitä me Susannan kanssa tehtiin, että ensinnäkin tällehän nyt löytyy niin kuin useampia todistuksia ja se, mistä mun mielestä kannatti lähteä liikkeelle, niin on se Turingin koneen pysähtymisongelma, koska se on sitten niin kuin hyväksytty, että se on niin kuin analoginen tämän epätäydellisyyslauseen kanssa. No se on sitten vielä semmoinenkin juttu, että tavallaan niillä molemmilla on vielä niin kuin sama lähtökohta sekä Gödelillä että Turingilla, ja se on se Hilbertin, nämä kuuluisat Hilbertin ongelmat, 1 ja 2, niin se 2 siellä nimenomaan puhuu tämmöisestä Entscheidungsproblem, eli puhutaan niin kuin algoritmin päättymättömyydestä. No, tässä nyt täytyy sanoa, että Wikipediahan on käytelty kanssa ja sieltä löytyy semmoinen, tuossa se on laitettu vähän pienellä näkyy, en tiedä kuinka näkyy sinne taakse, mutta tässä niin tämä on nyt niin kuin käyty läpi sit Susannan ja mun toimesta sillä tavalla, että me on rakennettu analogia tähän kaksoisrakokokeeseen, eli noin suluissa olevat on nyt niitä, että näitä ohjelmia B ja A todella käytetään niin kuin tässä nimenomaan tarkkailemiseen sitten, näitä rakojen tarkkailemiseen. Ja nyt jos katsotaan näitä kuvia, niin tässähän näette tuon electrons, eli se tarkoittaa kvanttimekaanisia hiukkasia, ja todella kun ne kvanttimekaaniset hiukkaset saapuu tähän kaksoisrakoon, niin siellä syntyy sitten ne kvanttiinterferenssi ja havaitaan nuo maksimit, eli siellä on maksimi todella sellaisessa kohdassa, jossa täällä on niin kuin tämä seinä näin, eli että tänne tulevat hiukkaset sitten niin kuin ohittavat esteen ja sitten taas tässä niin tämä particles tarkoittaa niin kuin sitten sellaisia klassisia hiukkasia, jotka taas muodostaisi niin kuin 2 kasaa sinne varastimelle. Niin tämä nyt tiedetään niin kuin fysiikan puolella, että jos niitä yritetään tarkkailla niitä rakoja, niin todella tullaan aina tähän vaihtoehtoon, että se niin kuin menetetään se kvanttiinterferenssi. Ja nyt sitten tosiaan me niin kuin osoitetaan, että yritys johtaa loogisesti, niin se päättyy, siis yritys niin kuin tehdä tämmöinen tietokonesimulaatio tästä, niin se johtaa niin kuin ristiriidan analogisesti Turingin koneen päättymisongelman todistuksen kanssa. Ja tällä tavalla niin. Eli tästä mä nyt valotan hiukan sitä vielä niin kuin, jos nyt katsotaan todistustekstiä tuossa, niin eli B tosiaan testaa sitä, kulkeeko elektroniraon B läpi, se on nyt tuo ylempi rako. Ja sitten A testaa sitä, että päättyykö ohjelma B. Se päättyminen tarkoittaisi nyt sitä, että tosiaan se elektroni kulkee sen raon läpi niin tässä nyt sitten puhutaan tästä A-pilkusta, joka taas ei pääty, jos A päättyy. Ja sitten siitä algoritmin kompleksisuudesta tavallaan aiheutuu se, että voi syntyä jostakin tilanne, jossa se A-pilkun syötteenä onkin A:n asemesta A-pilkku, jolloin sitten päädytään niin kuin ristiriitatilanteeseen. Eli se tarkoittaisi niin kuin suurin piirtein tätä, että ne on nyt siinä niin kuin peräkkäin noi rutiinit A-pilkku ja A, eli tässä sitten tosiaan ja nyt sitten niin, mä voisin tässä Richard Feynmanin viitata sillä tavalla, että kun jonkun asian saa ikään kuin vaikeammalla tavalla toimimaan, niin sitten on mahdollista keksiä myöskin oikotie, niin mä keksin siihen tämmöisen oikotien, että jos me laitetaankin tosiaan vielä yksi tämmöinen rutiini lisää, eli otetaan se B-pilkku
joka tutkisi sitä toista rakoa, niin silloin sitten ajaudutaan yhtä lailla ristiriitaan, kun ne laukee niin kuin yhtä aikaa. Eli koska tässä, minkä mä tuun sitten osoittamaan siinä myöhemmin, niin todellakin se kvanttikaksoisrakokoe toimii niin, että se hiukkanen todella siinä jakautuu, eli kahteen osaan, eli se kvanttisuperpositio tarkoittaa sitä, että se todella niin kuin kulkee niin kuin molemmista raoista. Eli todella täällä niin kuin algoritmikompleksisuus ja puhutaan niin kuin gödellisestä itseviittauksesta, niin se johtaa samaan tilanteeseen kuin tässä, eli että vastoin niin kuin sitä alkuperäistä oletusta, kun me oletettiin, että se menee joko raosta A tai B, niin se, että nyt sitten kun sitten tulee se vasteen kaksikäsitteisyys tässä, niin se tilanne on sama. No tämä oli nyt se oikotie ihan vaan. No niin, sitten mennään ehkä hiukan vakavampaan asiaan, eli tähän Church-Turing-teesiin tästä, joka on ehkä sillä tavalla niin kuin filosofisestikin kiinnostavaa, että tästä niin kuin mä olen tuossa kirjoittanutkin sen, että kun tämä David Deutschin työtoveri siellä Oxfordissa, niin oli tämmöinen kuin Nick Bostrom, niin hän esitti jo 2003 tämmöisen kysymyksen, että elämmekö simulaatiossa, ja tämä ei nyt ole ehkä ihan sattumaa sitten, että kun tosiaan tämä työtoveri tunnetaan niin kuin tämän kvanttilaskennan isänä sitten tämä David Deutsch. No joo, se tosiaan tämä CD-teesi, se niin kuin laajentaa tätä nyt sitten sillä tavalla, että kun se voisi olla niin kuin tämmöinen, niin kuin mä olen nyt tähän hahmotellut, että kaikki laskettavissa oleva on laskettavissa kvantti-Turingin koneella, niin Deutsch nyt ei kuitenkaan tehnyt sitä niin, vaan se alkoi muokata sitä alkuosaa, eli että jokainen äärellinen fysikaalinen systeemi on simuloitavissa Turingin koneella. No tästähän tullaan niin kuin siihen, että periaatteessa kaikki niin kuin universumissa on laskentaa, että ihan niin kuin meidän jokaisen tietoisuus ja niin poispäin, tämä on niin kuin asia, mistä tietysti keskustelu jatkuu yhä, mutta mä itse olisin tehnyt tämmöisen niin kuin vähän varovaisemman jutun tähän, eli että tämäkin on analoginen siis alkuperäisen teesin kanssa, mutta se niin kuin sulkee sen alkuperäisen teesin pois siinä tapauksessa, että kvanttilaskennalla ja klassisella laskennalla on fundamentaalinen ero. Ja se on muuten se yksi teema, mihin mulla on tässä esityksessä sit tarkoitus tullakin. David Deutsch itse on sitä mieltä, että tuollainen ero on olemassa, koska kvanttilaskenta hyödyntää kvanttimekaniikan monimaailmatulkintaa siinä, missä klassinen laskenta ei sitä hyödynnä. No sitten toisaalta tiedetään, että tavanomainen laskenta voi simuloida kvanttilaskentaa, ja sitten, mutta myös niin kuin toisinpäin. Eli kvanttilaskennalla voidaan simuloida tavallista laskentaa. Joo, mutta niin nyt ollaan niin kuin semmoisessa vaiheessa tällä hetkellä, että kun näitä kvanttialgoritmeja kehitetään, niin aletaan pikkuhiljaa niin kuin saavuttamaan niin kuin sitä niin sanottua kvanttihyötyä tässä, mutta supremacy, eli matematiikassa tämä niin kuin supremum, eli suurin alkio tietyssä joukossa, niin mäkin sitten siihen artikkeliin niin hiukan penkaistiin sitä laskennan vaativuusteoriaa ja katsottiin, että voitaisiinko siellä niin kuin kanssa löytää tämmöisiä niin kuin uudenlaisia analogioita, ja tuossa on niin kuin aika
kova juttu periaatteessa tämä, mikä on tällä näissä Deutschin YouTube-videoista, pongasin tämän, eli että jos tämä on niin kuin aito osajoukko, tämä Turingin kone tälle kvanttituringin koneelle, niin siitä sitten seuraisi myöskin tämä P on NP-ongelman ratkaisu näin, että P on eri suuri kuin NP, koska mikään algoritmi ei lyhennä NP-täydellisen tehtävän eksponentiaalista laskenta-aikaa enemmän kuin Groverin algoritmi, joka on siis tämmöinen kvanttihakualgoritmi. Ja mä en niin kuin sitä tässä esityksessä käy läpi, mutta mä käyn sen Deutschin algoritmin, joka on tavallaan aloitti niin kuin näiden kvanttihakualgoritmien genren, ja siitäkin päästään jo hiukan niin kuin kärryille, että mistä on kysymys ja miten ne vaiheisiin sitä asiaa koodataan ja tulee se vaiheen takapotus sieltä ja näin. Niin. Mutta tässäkin, niin kun tässä koko ajan liikutaan tämmöisellä tieteiden välisellä alueella, niin kukaan ei varmaan tule pyytämään mun ja Susannan tilinumeroa, kun ei ole Deutschinkaan tilinumeroa pyydetty. Tämä on yksi niitä hetkinen olisi se Millennium-ohjelmi, josta on niin kuin se 1 000 000 euroa luvassa. Mutta se ongelma on ja pysyy ja etsitään niin kuin sieltä algoritmipuolelta sitten sitä ratkaisua. Mutta tuo monimaailmatulkinta on sillä tavalla jännä, niin kuin Deutsch sanoi, että on vain yksi kvanttimekaniikan tulkinta, niin mun on itse tavallaan helppo siihen samaistua, että se ei niin paljon poikkea tästä Kööpenhaminan tulkinnasta sitten kuitenkaan. Ja se on niin kuin Deutschille se on arkinen asia, se monimaailmatulkinta, että se tulee jo ihan tällaisessa niin kuin kaksoisrakokokeessa. Tai sitten vielä niin kuin Deutschilla on omakin versio siitä kaksoisrakokokeesta, eli hänellä on joku piirtoheidin tai tämän tyyppinen, ja hän tekee neulalla reikiä paperiin, ja sitten havaitaan varjostimella sitten pisteitä, niin ensinnäkin niitä pisteitä havaitaan vähän enemmän kuin niitä reikiä, mitä siinä paperissa on. Ja kun hän tekee neulalla niin kuin lisää reikiä siihen paperiin, niin että se on tietysti pysyy paikallaan siinä, niin välillä käy niin, että osa niistä pisteistä häviää sieltä varjostimella. Eli että interferenssit, ne on myöskin, paitsi vahvistavia, ne on myöskin niin kuin sammuttavia interferenssit. Ja tämä on niin kuin mun mielestä aika hyvä koe, ja se on ainakin parannettu painos siitä Richard Feynmanin kokeesta sieltä 60-luvulta, kun hänellä oli tämmöinen diffusoiva pinta, ja sitten hän niin kuin esitti sitä, että miten näitä taittumisia, valon taittumisia, heijastumisia, niin tulee myös niin kuin muille kulmille kuin heijastumislainkulmalle, mutta siinä, on niin kuin, siinä jää koko ajan se tietty epävarmuus siitä, että kun se diffusoiva pintahan niin periaatteessa voi sisältää niin kuin hyvin monia niitä heijastuskulmia. No joo, mutta tämä oli vain tämmöinen esimerkki, että tämä kaksoisrakokoe on niin kuin todella mielenkiintoinen, koska tämmöiset huippufyysikotkin niin on tosiaan niin kokevat sen mielenkiintoiseksi. No niin, no tässä on tämä nyt sitten tämä vaativuusteoria tässä pähkinänkuoressa vielä. Eli tässä on jälleen käytetty Wikipedia apuna, ja toi vasen puolihan on suoraan siitä artikkelista, ja se niin kuin kuvastaa sitä tilannetta, että P on eri suuri kuin NP, eli täällä nyt sitten on tässä on tämä NP-joukko, ja tosiaan se, mikä nyt polynomisessa ajassa siihen inputin lukuun nähden, niin täällä ne algoritmit nyt sitten on, että jos tämä P venyttyy tänne, niin silloin sitten tämä myöskin ne niin kuin yhdistyisi sitten ne NP ja P. Eli tämä kuva tässä, niin se itse asiassa kuvaistaisi sitä tilannetta, jos täällä olisi nämä samat joukot, niin se kuvastaisi sitten, tai se olisi niin kuin lähellä sitä P on NP-tapausta, mutta taas tässä niin se, että miksi mä saatoin kirjoittaa nämä tänne niin kuin P-space-joukkoon, niin se on just se Bernstein ja Vazirani,
Eli nämä on todella aitoja osajoukkoja tästä p-spaceista. Siis tämä tarkoittaa tämä p-space sitä, että lasketaan polynomisessa tilassa, mutta ei polynomisessa ajassa. Eli siinä mielessä tämä ei niin kuin ratkaise tätä, tämä kvanttilaskenta ei ratkaise niin kuin suoraan tätä, mutta siinä tilanteessa, että jos niin kuin, voitaisiin niin kuin osoittaa, että tällä klassisella laskennalla tai Turingin koneella ei voida niin kuin täysin simuloida tätä kvanttilaskentaa, niin silloin sitten jäisi todella se mahdollisuus sille Supremu-todistukselle, että täällä jossain meillä on se Groverin algoritmi, ja jos sekään ei saa sitä vaadittua aikasäästöä täällä aikaiseksi, niin silloin me sitten päädytään tähän. No hyvä puoli tässä kuvassa on se, että nämä voi olla siis yhtä aikaa voimassa nämä ongelmat, ja tämä on tavallaan niin kuin analoginen, se on aika analogisen näköinen tolle, mutta periaatteessa niin kuin ongelmien vaativuutta pitäisi käsitellä eikä koneita, että mä oon tässä vähän vetänyt mutkat suoriksi, mutta se on mun mielestä makuasia, että tästä teidän paikalla voisi lukea ihan yhtä hyvin se otas nyt niin bounded error probabilistic polynomial eli BPP, ja täällä lukisi sitten BQP täällä näin. No semmoisen virheen tietysti tässä nyt on pakko sanoa vielä sekin, että kun me niin kuin oletettiin tietyistä syistä, että tämä kvanttikaksoisrakoko ei niin kuin menisi tämmöiseen quantum hard-osastoon tänne, niin se nyt ei kyllä mene, että pikemminkin se olisi niin kuin täällä sitten, eli että ihan se tosiaan nämä lomittumiskokeet ja sen hyödyntäminen niin riittää siihen. Mutta ei tämä silti haittaa, koska voi olla myös tämmöisiäkin ongelmia, että ei sitten myöskään vielä osata niin kuin kvanttialgoritmeihin koodata. No, tässä on vielä semmoinen historia, että kun fysiikan puolella, niin kiinteän olomuodon fysiikassa nämä vyölaskut ja tällaiset niin elektronirakenteen laskut, niin se on niin kuin se semmoinen alue, missä ollaan ehkä niin kuin pisimmällä ja siis pisimpään tehty sitä laskennallista fysiikkaa, niin tavallaan siellä on vähän niin kuin omittu tämä Gödelin teoreemakin sitten, että kun joskus käy niin että se lasku ei niin kuin päätykään, että me saataisiin jotkut siistit niin kuin energia-aukko, taikka sitten jos puhutaan siellä vahvan vuorovaikutuksen alueella, niin se on niin kuin mass gap, niin ei niin kuin tulekaan, vaan tuleekin jonkinlainen kontinuumi siitä, niitä tiloja sitten, niin tavallaan se artikkeli, minkä Susanna bongasi ja mistä tämä meidän juttu sitten lähti niin kuin liikkeelle, niin siinä sitten oli just tämmöisestä kiinteän olomuodon fyysikoiden, ja he olivat saanut sen niin kuin Naturessa läpi sen jutun, ja sanotaanko, että siellä on se just tämä mass gap-ongelmahan on niin kuin kanssa kuuluu niihin $1 000 000 kysymyksiin, mutta mä nyt itse tunnistin ensinnäkin sen, että siinä oli käytetty niin kuin kvanttilaskentaa sitten jo siinä, mutta ja todellakin sitten esimerkiksi tämä, minkä mä oon lyhentänyt quantum hard, niin tässä kiinteän olomuodon kontekstissa on tämmöinen kuin quantum Merlin Arthur hard, että se on niin kuin QMA hard. Mä en tiedä, onko se sen parempi nimitys kuin tämä lyhyempi. No joo, sellaista. Ja nyt sitten kun mennään näihin liitteisiin, niin pitää ehkä vähän takkia vaihtaa tai niin kuin, eli matikan opettajan rooli ottaa tässä sitten, niin tässä on nyt niin kuin haasteena se, että mä joudun tavallaan vähän niin kuin määrittelemään niitä käsitteitä, mitä mä tässä käytän, mutta se, että miksi mä halusin tähän nyt ottaa tämän Deutschin ongelman, niin on se, että kun
Deutschhan ei keksinyt sitä C-nottia, eli sitä controlled not, että siitä hän puhui jo Feynman ja monet muut häntä ennen. Mutta hän niin kuin keksi tavallaan ongelman, jonka se sitten ratkaisee se C-not, ja sekin on niin kuin pedagogisesti todella tärkeää, ja hän on tosiaan Oxfordin proffa sitten, ja näin, niin, mutta se, että tämä ongelma on niin kuin mulle ja varmasti kenelle vaan tuttu, että voidaan ajatella sellaista black boxia, johon tulee niin kuin yksi input ja josta lähtee sitten niin kuin yksi output, ja jos me sinne input-puolelle laitetaan sitten niin kuin 0 ja 1, niin klassisesti se funktio, joka sitten kuvaa sen määrittelyjoukon sinne kahden aution arvojoukkoon, niin niitä funktioita on niin kuin 4, eli tuossa nyt näkyy, että nämä A ja B-kohdat on sellaisia, että se output ei riipu siitä inputista, että siellä voi sanoa, että on musta laatikko on rikki tai kahdella eri tavalla rikki, että piiri on poikki tai sitten on oikosulku. Mutta nämä C ja D niin on sitten niin kuin sillä mielenkiintoisempia, että ne sitten seuraa sitä inputtia, että joko niin kuin lineaarisesti tai sitten just käänteisesti, eli invertoi, niin näistä sitten englanniksi puhutaan niin kuin balanced, mutta tästä seuraamisesta siinä on niin kuin kysymys. Ja todellakin niin klassisesti niin meidänhän on laskettava niin kuin kahteen kertaan, eli pitää testata sekä 0 että 1, koska tosiaan se ensimmäinen 0, niin sehän voi viitata näihin kahteen, ja sitten se ensimmäinen 1 voi viitata niin kuin näihin kahteen, eli se pitää niin kuin molemmilla sitten testata. Mutta tosiaan Deutsch osoitti, että kvanttilaskennalla niin tämä voidaan ratkaista laskemalla tämä funktio ainoastaan 1 kerran. Ja nyt sitten niin tämä on yhdestä opinnäytteestä, onko se nyt Eetu Honkanen vai mikä, niin tosiaan mä nyt sitten, tässä voidaan niin kuin hiukan katsoa sitä, että miten näitä kvanttialgoritmeja piirretään, että esimerkiksi tässä nyt sitten niin on tosiaan 1-kubitti ja sitten on 2-kubitti ja nyt sitten niin tämä funktio uf, se nyt on vaan piirretty tuon piuhan päälle tuohon, mutta tähän se niin kuin, että se tätä niin kuin säätää tätä 1 tässä. No siis nyt täytyy, kun näitä käsitteitä mitä mä käytän, niin mun täytyy niitä hiukan avata, eli tosiaan nämä 0 ja 1 tässä kvanttilaskennassa, niin ne on nyt niin kuin spin-laskentaa tavallaan, että mä voisin puhua, ja moni on ehkä kuullutkin tästä Blochin pallosta ja sitä, että miten se spin-vektori voi niin kuin osoittaa niin kuin mihin tahansa siellä Blochin pallossa, mutta niin kuin ne suunnat niin kuin ylöspäin ja alaspäin, niin ne on niin kuin tämmöisessä erityisessä asemassa, koska niin kuin tiedetään, että tämä spin on tämmöinen niin kuin binäärinen ominaisuus tämmöisen kvanttimekaanisen hiukkasen, ja nyt mä haluankin tässä hiukan kertoa näistä Paulin matriiseista, eli ne on niin kuin tällaisia spiniä muuttavia matriiseja. Vielä jos joku on tutustunut niin kuin tähän Blochin palloon, niin sehän on äärimmäisen hyödyllinen esimerkiksi magneettikuvauksen taustalla olevassa tässä ydinmagneettisessa resonanssissa, koska siellä tosiaan voidaan kuvitella, että se spin-vektori niin kuin pyörii siellä pallossa, ja jos siellä tehdään se 90 asteen pulssi, niin se vektori kääntyy siihen päivän tasaajalle ja siinä sitten pyörii ja jopa niin kuin prekessoi, eli niin kuin tiedetään tämmöinen klassinen hyrräkin, että miten se niin kuin siinä heilahtelee ja palaa sitten siihen B-kentän suuntaan, niin se on niin kuin hyödyllinen malli siinä. Tässä kvanttilaskennassa riittää tämmöinen vähän niin kuin vielä simppelimpi malli, ja mä oon kehittänyt tämmöisen niin kuin
oman mallin, ja tämä on siitä hyvä, että se kulkee aina mukana. Eli tämä on se, että miten nämä Paulin matriisit voi käsittää, niin nimenomaan käden avulla. Eli tavallaan tässä, niin jos tämä osoittaa nyt pitää spin up, niin sitten kun me tehdään se tosiaan se, no mennäisin voidaan sanoa, Pauli X, niin se on sitten se spin down. Eli tällä tavalla me voidaan niin kuin ikään kuin se X-akseli ajatella tänne tuosta keskisormusta sisään ja sen ympäri kun kierretään, niin me tehdään niin kuin Pauli X. Eli se on spin flip. Ja sitten se Pauli Y niin on sellainen, että me niin kuin käännetäänkin se niin kuin tänne tämä käsi. Eli huomataan, että se siinäkin kääntyy samalla tavalla ylösalaisin. Mutta se ero on nyt siinä, että jos tuo määrittää sen vaiheen, toi sormien suunta, niin tässähän se, myöskin se sormien suunta kääntyy, eli se vaihe muuttuu. Eli siinä tulee niin kuin kaksi asiaa samalla. No sitten tämä Paulin matriisilla on semmoinen ominaisuus, että tosiaan, jos me tehdään tosiaan tämä, tästä nyt lähdetään liikkeelle ja tehdään ensin se Pauli X ja sitten me tehdään Pauli Y, niin se Pauli Z olisi sitten tämä, eli tämä Z-akselin ympäri kierrellään. Me päädytään lopulta siihen, mistä me lähdettiinkin, eli tavallaan on vielä tehdä ne kaikki kolme peräkkäin näin. Niin tällaisella liikesarjalla, eli se on se, niin kuin se Paulin matriisin ominaisuus, ja myöskin se, että kaksi niistä matriiseista on aina niin kuin yhdessä sama sit, mikä se yksi siellä. Eli tavallaan esimerkiksi siinä kvanttiteleportaation tapauksessa riittää, että meillä on vain niin kaksi Paulin matriiseista käytössä, että sitä se kolmas syntyy niiden kahden avulla sitten. Jeps, eli tämä tuli nyt niin kuin siitä, ja sitten tämä seuraava vaihe on nyt se, että niin siitä jo, eli se menee vähän ylätasolle, että jos mä nyt kerron, että tämmöinen spesiaali unitaariryhmä on isomorfinen tämän spesiaalin ortogonaaliryhmän kanssa, niin, eli SU2 on se tämä unitaariryhmä ja sitten SO3 on tämä ortogonaaliryhmä, joka on siis sama asia kuin tämä 3D-rotaatioryhmä. Se menee niin kuin hiukan ylätasolle, mutta tämä on kuitenkin se nyt sitten, eli mä kuvasin tässä nyt sen 3D-rotaatioryhmän, mutta se 2D-unitaariryhmä, niin siinä on niin se idea on se, että me voidaan niin 2 kertaa 2 matriiseilla kuvata tätä kolmiulotteista spiniä, ja se onnistuu sillä tavalla, että otetaan ne imaginaariluvut sinne mukaan, eli siellä niin kuin hyväksytään ne kompleksilukukertoimet niissä matriiseissa. Ja sitten tosiaan niin vielä se, että se tulee tässäkin kyllä ihan kohta, mutta se, että ihan jo ilmankin sitä imaginaarilukua, niin tavallaan täällä tämä miinusmerkki, niin se niin kuin liittyy näihin kubitin vaiheeseen, eli sillä tavalla niin joo, no tässä sitten vielä, niin se mun piti vielä sanoa, että mikä tuntuu niin kuin järjenvastaiselta, että kun ne siinä Blochin pallossa, niin tosiaan se nollatila on sinne pohjoisnavalle ja sitten se tila 1 osoittaa sinne etelänavalle ne tilavektorit, niin ne on kuitenkin ortogonaaliset. Eli sillä tavalla niin se on niin se juju tässä näin, ja se on niin kuin, silloin ne muodostaa niin kuin lineaarisesti riippumattoman kannan. Ja tämmöisen kannan kanssa tässä niin kuin pelataan nyt sitten, ja tätä voisi verrata ihan siihen, että miten se Einstein sen suppeamman suhteellisuusteorian yhteydessä niin huomasi niin semmoisen, että tähän massaan liittyvä liikemäärä, niin se on kerta kaikkiaan niin erilainen kuin sitten se liikkeeseen liittyvä liikemäärä, että se täytyy olla niin kuin kohtisuorassa, eli tavallaan sieltä tulee ne päästään sitten siihen Pythagoran lauseeseen,
ja saadaan se kokonaisenergialle se MC toiseen, niin että tämä on vain niin kuin sitä backgroundia, että fysiikassa on niin kuin näin osattu tehdä, niin Pauli oivalsi sitten ihan saman, että se, että kun meillä on se spin up ja spin down, niin ne on niin fundamentaalisesti niin kuin eri asiat, että se on parasta niin kuin laittaa ne sitten ne muodottavat tämmöisen ortogonaalisen kannan ja ne on lineaarisesti riippumattomia kantavektoreita. No joo, no toi Hadamard-matriisi on sellainen, että jos muistatte tuolta koulusta semmoisen, että jos opettaja pyysi laskemaan 2 luvun summan ja erotuksen, niin vähän aikaa siinä sitten saadaan tehdä hommia, eliminoida ja mitä tehdä, mutta me voidaan myös kirjoittaa matriisi siitä niin, että siellä on ne 1, 1 ja 1 ja miinus 1, ja se on se Hadamard-matriisi. Eli jos me se me halutaan saada ne luvut X ja Y sieltä, kun meillä on jotkut A ja B, niin me sitten sovelletaan sitä käänteismatriisia niihin A ja B. Mutta tämä Hadamard-matriisi on semmoinen, että se on niin kuin oma käänteismatriisinsa, että sieltä tulee se sama Hadamard-matriisi normalisointi vaille, eli puolikasta vaille tulee, että sen voi ihan itse vaikka testata niin kotona kynällä ja paperilla, niin tosiaan. Mutta tästä niin kuin se idea on nyt se että tällä Hadamard-operaatiolla niin me niin kuin se kubitti, joka me on alustettu joko sinne pohjoisnavalle tai sinne etelänavalle, niin se niin kuin käännetään, että me tehdään tavallaan se 90 asteen pulssi siinä, niin tosiaan se käännetään siihen tasoon, jolloin sitten se on yhtäläinen superpositio niistä 0 ja 1, ja myöskin tämä kakkoskubitti nyt tässä näin, niin se on yhtä lailla menee siihen samaan tasoon, mutta just vastakkaisessa vaiheessa, eli sillä tavalla sitten niin me saadaan niin kuin plustilaa ja miinustilaa, että näitä voidaan kutsua myöskin niin kuin plustiloiksi ja miinustiloiksi. No sitten tosiaan mitä tässä Deutschin algoritmissa tapahtuu lisäksi, niin toi tarkoittaa, että se on function controlled not, ja se funktio tosiaan, niin nyt sitten tämä plus tässä tarkoittaa yhteenlaskua modulo 2, ja todellakin sitten tässä sanotaankin näitä myöhemmin riittää tarkistaa, onko tämä fr on 0 plus fr on 1 0, jolloin tämä olisi vakiofunktio, vai 1, jolloin fx on tasapainotettu. Eli kysymys on niin kuin tästä summan pariteetista sitten, ja mä oon tosiaan tuohonkin laittanut, että välivaiheita, eli mä viittaan nyt sinne IBM:n oppimateriaaliin. Mä niin kuin tiedän, että tästä puuttuu yksi välivaihe, mutta voidaan silti katsoa, että miltä tämä näyttää. Eli tämä on tämmöistä eräänlaista lineaarialgebraa, että nimenomaan sen vektorin nollakomponentin eteen tulee tämä -1 potenssiin f0, ja taas tämän ykköskomponentin eteen niin -1 potenssiin f-arvolla 1. Todella tästä puuttuu vähän välivaiheita, mutta se minkä mä tähän halusin laittaa, niin on se kikka, joka tässä sitten vielä tehdään, eli me otetaan nyt tämän nollakomponentin kerroin yhteiseksi tekijäksi, jolloin sitten meillä jää tämä tekijä vaan tänne, eli tuossa on niin kuin, joku voi vielä ihmettä, että eihän se nyt näin voi mennä, että tuossahan pitäisi olla sitten niin kuin 1 per -1 potenssiin f-arvolla 0, mutta tässä on niin kuin, kun on kysymys -1 potenssista, niin se käänteisarvon ottaminen ei niin kuin muuta sitä, eli että todellakin niin tämä on niin kuin samalla se oma käänteisarvonsa tässä. Ja nyt sitten tämä lopputulos on se, että tämä mainittu niin kuin, summan pariteetti niin operoi niin kuin nimenomaan sen kubitin vaiheeseen tässä näin. Ja tosiaan tässä nyt vielä että päästään eteenpäin, niin
todellakin, niin kuin mä sanoin, että tämä pariteetti täällä näin, niin se operoi nyt nimenomaan tämän ykköskubitin vaiheeseen tässä ja siellä sitten jälleen nämä vaihtoehdot on tosiaan nämä plus- ja miinustilat, eli siellä on toi plus taikka miinus tuolla 0 ja 1 välissä ja sitten kun tämä tästä taas sillä Hadamard-muunnoksella, niin se plus-tila palaa nollaksi ja miinus palaa ykköseksi. Oikeastaan mä voisin tässä kysyä, että nyt jos kun olette seurannut, niin miten tässä nyt käy, että kun tämä on nyt alustettu nollaksi ja tämä on alustettu ykköseksi, niin mikä tässä oli niin kuin tulos, että onko se 0 vai 1? Eli tässä vielä voidaan kohta sen näyttää tuossa, niin eli tässä tapauksessa nyt käy niin, että kun tämä kontrollikubitti täällä on 0, eli toihan on nimenomaan x:n funktio niin toi x oli tämä jälkimmäinen tässä, niin kun se on nyt 1, niin silloin ton arvo muuttuu tosiaan 0–1, eli täällä sitten niin nämä kubitit on tässä laskennassa, niin käyvät niin kuin samassa vaiheessa ja sieltä saadaan se vaiheen takapotku, eli niissä on molemmissa sitten ne miinus tuossa kohtaa ja se on niin kuin se juju. Mutta tämä voidaan tosiaan ymmärtää ilmankin tätä kaavasulkeista, eli tämmöiset bittinikkarit ymmärtää sen ehkä paremminkin näin, että meillä on tavallaan 4 alkion tietokanta ja merkkionot on 0, 0, 0, 1, 1, 0 ja 1, 1. Ja nyt kun me tehdään se controlled not, niin me katsotaan sitä ensimmäistä kubittia, jos se on 0, niin ei tehdä mitään, mutta jos se on 1, niin sitten me muutetaan se toinen bitti, eli tehdään se bit flip. Ja nyt jos ajattelette, että tämä esimerkiksi tässä nyt muuttuu 1, ja sitten siitä jälkimmäisestä bitistä niin kuin luetaan sitten se arvo sitten, niin silloin voidaan sanoa, että tämä esimerkiksi niin on sitten se balansoitu niin kuin se onkin. Mutta sitten tässä käy nyt niin, että kun tehdään C-not, niin se heittääkin tuon 1 nollaksi. Eli silloin kun tämän luenta, niin antaakin sen, että tämä ei ole balansoitu. No eihän se ole, kun siellä on alkuarvona on tuo 1. Mutta tämä sitä vastoin niin kuin luetaan balansoiduksi, eli kun siellä on se 1, joka ei muutu. Eli tosiaan C-notti palauttaa täältä nämä niin kuin pitääkin ja se toteuttaa sen Deutschin ongelman vastauksen sitten. No, siitä sitten on tämmöinen kuin Deutsch-Josa-algoritmi, jossa sitten tätä laajennetaan, niin kuin yleistetään niin kuin N:ään, että tämä on nyt vaan niin kuin tosiaan 2 kubitille, joista siis vielä itse asiassa niin kuin sitä yhtä muutetaan. Näin. Eli tosiaan tämä, minkä mä lisäsin vielä tähän liitteeseen 1, niin on nämä 4 Bellin lomittunutta tilaa, joka on niin kuin ihan oleellisia tässä kvanttilaskennassa. Niitä on siis sen takia, että mihin sitä sitten käytetään sitä C-nottia. Tästä kun nyt sitten mennään eteenpäin ja voidaan, katsotaan onko tässä aikaa, ehkä tässä ei ole aikaa tarpeeksi siihen tähän kvanttiteleportaatioasiaan. Mutta se on tosiaan vähän niin kuin spin-off tästä esitelmästä, niin voidaan hypätä yli. Mutta näistä voisi nyt vielä sen verran sanoa, että nämä on niin kuin tämmöiselle fyysikolle, joka on vähän niin kuin opiskellut enemmänkin siinä, niin tämä on niin kuin tosi kiehtova asia tämä. Ja tässä voisi vaan sanoa sen, että tämä Bell, niin eihän hän niin kuin keksinyt tätä kvanttilomittumista, vaan siis kvanttilomittuminen on yhtä vanha kuin kvanttimekaniikka. Että se, mistä tämä Heisenberg sai sen Nobelinsa, niin oli ne vedyn spin-isomeerit, ja moni ehkä tunnistaa tämän 4. tilan täällä, että se on se singletti-tila sitten, eli vaikkapa
heliumatomissa tai sitten just siinä vetymolekyylissä. Ja sitten taas, jos ajatellaan niitä luonnollisia fermioneja, niin se triplettitilahan syntyy näistä niin kuin, sillä tavalla, että siellä on sitten nämä niin kuin yhdessä sitten muodostaa sen tripletin, eli kun siellä on aina se konteksti siellä luonnollisessa ympäristössä, sitten se ytimen konteksti tai muu, niin nämä on vielä niin kuin energeettisesti eri. Mutta tässä, niin, kun puhutaan näistä artifisiaalista tai keinotekoisista kupiteista, joita on sitten ansiokkaasti suomalaisetkin jo tehnyt 15 vuotta, niin näitä suprajohtavia virtasilmukoita, niin se ero on niin kuin siinä, että siellä ne ei voi vaihtaa paikkaa, että niin kuin taas luonnolliset elektronit voi heliumatomista, ne voi niin kuin vaihtaa paikkaakin vielä, niin että tätä esimerkiksi kutsutaan niin kuin kommutaattoriksi tätä, ja tosiaan Paulin kieltosääntö sanoo sen, että tämmöinen, että siinä kommutaattorissa tai tässä näin niin kuin se merkki vaihtuu, koska se fermionin kokonaisaaltofunktio pitää olla antisymmetrinen fermionien vaihdon suhteen. Mutta että tämmöiset rajoitukset on tietysti pois näillä keinotekoisilla kubiteilla, että nämä on kaikki periaatteessa niin kuin singlettejä, nämä kaikki 4 tilaa. No joo, tästä sitten, no tuossa on sitten vähän selitetty, että näitä sitten tässä. Ja tosiaan nämä miinukset liittyy niin kuin kubittien vaiheisiin sitten. Joo, eli tosiaan nämä on niin kuin ihan, että on meillä sitten bosonit tai fermionit, ja näissä seuraavissa onkin tosiaan fotonit, eli bosonit käytössä. Ja käydään läpi tämä koejärjestely tässä, koska tämä on niin kuin hyvin analoginen sille, mikä sitten oli tuotti sen Nobelin sille aspektille, mikä kylläkin hirvittävän pitkän ajan jälkeen, että kun se koe oli tehty 80-luvun alussa ja se Nobeli tuli vuonna 2022, niin se on aika niin kuin ennätys pitkä ollakseen niin kuin kokeellisesta työstä, mutta ehkä se kuvastaa just sitä, että kuinka tärkeitä asioita nämä on ja sillä fundamentaalisesti, että ne tosiaan fysiikan perusteisiin ihan vaikuttaa. Niin, että tässä yhteydessä mun piti tämmöinen pieni eksperimentti tehdä vielä. Katsotaan, jos mä mulla on tässä tämmöiset silmälasit, sopivasti kun kääntelee, niin saa näkyviin sen tavallaan sen hajataittokorjauksen, että se niin kuin ei ainoastaan kokoa, vaan se myöskin hajottaa niin kuin samanaikaisesti, niin periaatteessa tämä hajataittokorjaus on vähän sama asia kuin tässä tämä kahtaistaittava kide tuolla, toi kalsittikide, niin joku kollega oli jopa tutkinut tämmöisiä kännykän suojakalvoja ja löytänyt sieltäkin niin kuin kahtaistaittavia. Et periaatteessa tämmöisiä kokeita voi tehdä niin kuin kotonakin, mutta tietenkin sitten se lähde, mikä tuottaa niitä lomittuneita fotonipareja, se on jonkin verran kallis sitten toi Sagnac-lähde tuossa. Noin. No, jos katsotaan tätä sitten, kun tässä on tämmöistä koinsidenssitekniikasta kysymys ja se, että miten sen avulla voidaan niin kuin osoittaa, että esimerkiksi täällä tosiaan on kvanttiinterferenssi, että jos nyt ajatellaan sitä, että toihan ei ole niin kuin kaksoisrako siinä mielessä, mutta toisaalta tavalla on, koska siinä lähtee se fotoni, kun yksittäisfotoni, niin se jäi mulle sanomatta, että jos pannaan se yksittäisfotoni menemään, niin se on hyvin todennäköistä, että se yksittäisfotoni tosiaan lähtee niin kahdelle eri reitille siinä hajataittokorjauksen osalta, mutta niin, että tavallaan mehän havaitaan niin kuin sellainen kasa tuolla ilmasimella, mutta sitten kun me käytetään sitä koinsidenssitekniikkaa, niin sitten me saadaankin tämmöinen tulos, eli me havaitaan ne kvanttiinterferenssit siellä ja vaan se yhteisvaikutus niistä on sitten se gaussinen jakauma siellä. Mutta se, että niin miten tämä säteenjakaja tässä niin kuin pelaa, että miten sinne syntyy se piin vaihesiirto niille fotoneille, niin tässä oikeastaan riittää ihan niin kuin
klassinen fysiikka tässä, eli jos ajattelette, että miten se valonsäde niin kuin kosiniaalto niin sieltä peilistä heijastuu, niin sehän lähtee sillä tavalla pyöreästi sieltä peilistä. Se ei lähde niin kuin samaa tietä takaisin, vaan se lähtee sieltä pyöreästi. Eli se on se selitys, että minkä takia siinä tulee se piin vaihesiirto, kun taas se taittuva säde jatkaa se aaltokulkua siinä. Eli tällä tavalla, niin tuossa on nyt se sama asia sitten näiden yhtälöiden avulla, niin se mistä mä äsken puhuin, niin se on täällä, eli miksi ne diodit D1, D2 havaitsee joko tämä plus-tilan tai miinustilan. Ja nyt kun tässä on fotoneista kysymys, niin me puhutaan koko ajan näistä niin kuin horisontaalisesti ja vertikaalisesti niin kuin polarisoiduilla tiloilla. Ja tosiaan nämä H- ja V-tilat, niin ne muuttuu nyt spatiaalitiloihin, jotka nyt on vaan yksinkertaisesti vaan näytetty, että nuoli ylöspäin ja nuoli alaspäin. Eli ne vaan menee vähän eri kohtiin siinä tässä kiteessä näin. Ja tosiaan tällä järjestelyllä sitten kun tämä saadaan esiin, niin vielä kirjoittajat sitten sanoo sellaisenkin, että siinä on tavallaan tämä quantum eraserkin on niin kuin siinä mielessä, että jos me käytetään trikkaukseen niin kuin kumpaa vaan niin kuin D1 or D2, niin se niin kuin häviää. Eli tässä tapauksessa silloinhan sitä tietoa on niin kuin liian vähän vai liikaa, mutta se on vähän sama asia, kun jos me yritetään sitä niin kuin, tietoa saada siitä elektronista, että kumpaa reittiä se menee, niin siinäkin me hävitetään. Niin, no se nyt näköjään tässä jos mä voisin vielä ehkä 10 minuuttia vaikka käyttää. Jos se on hyvä. Eli tästä vielä, että miten tämä löytyi vähän niin kuin sen meidän preprintin jälkeen, niin oli se, että mä keksin niin kuin hakea, kun tämä promptaukset on nykyaikana tärkeitä, niin mä keksin hakea sitä niin kuin Monte Carlo hakusanalla ja tällä kvanttikauksessa kokeilla, niin tosiaan, mutta se Monte Carlon osuus tässä oli vaan hyvin pieni, eli siinä oli tämmöinen niin kuin datasta oppiva malli, jota sitten saadaan kouluttaa vähän enemmän kuin tätä kvanttimekaanista mallia, joka tosiaan paljon nopeammin sitten tuottaa sen klassisen interferenssikuvion. Mä hyppään nyt yli tämän kvanttiteleportaation, se on kyllä mielenkiintoinen asia ja on semmoinen, siellä on noin Paulin matriisitkin. Niin. Ja tämä oli sen takia, että tämä on kuva ikään kuin siitä minkälainen siellä Otaniemessäkin on tehty, mutta nythän siellä tehdään sitten jo 25 kubitin ja ehkä 50 kubitin. Että näin ne niin kuin skaalautuu ylemmäs, mutta periaatteessa tällaisellakin voisi tehdä just sitä kvanttiteleportaatiota vaikka 2 kautta tuonne pisteeseen Q2. No joo, katsotaan nopeasti vielä tämä Bellin teoreema ja sen verifiointi sitten, niin samalla tavalla kuin Deutsch, niin tämä Bell oli sellainen visionääri, joka pystyi niin kuin saman asian näkemään sekä klassisesti että kvanttiloogisesti tämä on suorastaan maaginen yhtälö tässä, tämä yhtälö 1, eli jos nyt sitten täällä niin A ja B saa arvoja -1 ja 1 välillä, niin huomaatte, että nämä menee täältä vuorotellen niin kuin nolliksi ja tosiaan ainoa mahdollisuus on, että tämä odotusarvo on niin kuin -2 ja 2 välillä. No sitten taas kvanttimekaanisesti, kun me lasketaan niin kuin vektoreina näitä, niin sitten tilanne on niin kuin toisenlainen. Eli tuossa on nyt niin kuin nuo klassiset odotusarvot ja tuolla on tämä. Eli tämä Bellin epäyhtälö on siis epäyhtälö, joka on tehty rikottavaksi. Se rikkoutuu kaikissa näissä kvanttikokeissa ja tosiaan se nyt kun näitä ominaisvektoreita tarkastellaan, niin sitten me voidaan muodostaa niitä vastaavat nämä observaabelit, jotka on tosiaan nämä isot kirjaimet täällä, ja noi on nyt sitten noi rinkuloidut kertomerkit, tuossa on niin kartesisia tuloja, ja jos nämä on matriiseja, niin tässä puhutaan niin tuosta noin tensoritulosta, mutta mä keksin tähänkin semmoisen oikotien, että me voidaan ajatella tavallista ristituloa, vektorituloa, niin
tässä sitten niin tosiaan, jos katsotaan näitä, että jos me ajatellaan näitä nyt niin kuin vektoreina, ja sitten mä tarkistin vielä siitä Bellin paperista vuodelta 1964, että siellä oli oikein käsin piirretyt nuolet vielä näiden päällä, että ne oli todella vektoreina ajateltu siinä. Tosiaan ihan vaan vektoritulo laskusääntöjen mukaan, niin siellä vektoritulohan menee nollaksi silloin, jos on sama vektori tuossa, mutta sitten jos on kohti korkealla vektori, niin se vektoritulo antaa niin sitä pinta-alaa välistä. Se on sitten se, ei mene nollaksi sitten. No joo, eli nyt huomataan, että tämä on siitä Bellin paperista, ja tämä on se, niin tämähän on ihan yksi yhteen sama tämä aspekti tässä, ja sitten mä en nyt käy tätä matikkaa sen tarkemmin tässä läpi, muuta kuin täällä puhutaan jälleen Bellin tilasta phi plus, joka oli myöskin siinä Kolenderskin paperissa, ja sitten lähdetään vaan niin kuin optimoimaan näitä kulmia sitten, niin ne voidaan niin kuin tavallaan nämä detektorit voidaan niin kuin optimoida sillä tavalla, että kun huomioidaan ne lomittuneet fotoniparit ja ne koinsidenssit, niin sieltä tosiaan saadaan niin kuin enemmän kuin se klassinen ennuste on. Ja tässä on tämmöinen kuvaaja, joka osoittaa sen, että kuinka paljon sieltä saadaan niin kuin enemmän. Ja te on tämä Zirelson bound tai Zirelsonin reunaehto sitten kertoo sen, että paljonko siellä sitten on se 0,85 tai siis toi 2 niin 4 per 4,2. Ja sitten tosiaan se mun dimensio-juttu vielä, mikä se alkuun oli, niin siinä puhuttiin vaan pelkästään niin polarisaatiosta, mutta että ihan tämä klassinen Malusin kosini toiseen laki, niin sekin niin kuin ennustaa, huomaatte täällä tällaista niin kuin tuosta lineaarisuudesta poikkeavaa käytöstä tuolla, niin tässä on niin kuin periaatteessa samasta asiasta kysymys. No joo, eli nyt mä tässä sitten kiittelen, ja tämä viimeinen kuva on oikeastaan sen takia, että tosiaan tämä kvanttikenttäteoria, jota me siinä Susannan kanssa vähän niin kuin penkastiin, niin se niin kuin ei antanut vastausta siihen ongelmaan, mikä me esitettiin, että se on tavallaan niin kuin efektiivinen teoria, mutta taas ihan kvanttimekaniikka sitten lopulta antoi niitä vastauksia, ja tosiaan se osoittautui se kaksoiskokeen simulointi niin kuin hyvin vaativaksi niin kuin klassisen laskennan ongelmaksi, mutta sitten taas niin kuin tuossa nyt näitte, niin kvanttilaskennalla niin se ei ole mikään niin kovin ihmeellinen, ja tosiaan niin kuin se fysiikan voima on niin kuin siinä, että ne voidaan ne asiat niin kuin todistaa kokeellisesti, jolloin me voidaan tavallaan tehdä niin kuin täydellisyysolettama, jos palataan taas siihen Gödelin teoreemaan, niin me tehdään niin kuin täydellisyysolettama siitä kvanttifysiikan järjestelmästä, mutta ne ongelmat on sitten siellä nimenomaan siellä johdonmukaisuuspuolella, eli niin kuin kaikki tietää, että meillä niin kuin ei ole sitä suurta yhtenäisteoriaa siellä vielä olemassa ja näin. No niin, tästä tuli vähän lopussa ehkä kiire, mutta kiitoksia. No niin, kiitoksia. No niin, nyt olisi aikaa onneksi vielä 20 minuuttia tätä keskustelua. Juha Sameltas pyytää ensimmäisen puheenvuoron. Kari. Joo, kiitoksia mielenkiintoista esitelmästä, ja mukavaa nähdä tuossa lopuksi oppikirja, joka on ihan tutun näköinen. Mulla on ehkä vähän omituinen kysymys, mutta olen tavannut henkilöitä, jotka kyseenalaistaa tämän kaksoisraakokokeen, niin heillä on näkemys, että sen täytyy olla jollain tavalla väärä, sen tuloksen, ja sen kokeen täytyy olla pielessä, spesifioimatta mikä siinä on pielessä, mutta tämä on tämmöinen yleinen näkemys. Niin onko tässä aineistossa, jonka sinä nyt esitit, niin mitään sellaista tukea tämmöiselle kummalliselle näkemykselle?
Niin, voivatko he Niin, ottaa ei se, jotain tästä ja sanoa, että juu, näin me sanoimme, että tämä koe on jotenkin piirteessä, siis tulkinta tai mallit, jotka kuvaavat näitä kvanttiasioita. joo, no mä en nyt itse sanoisi kyllä tuolla tavalla, että kyllä sehän on niin kuin klassinen koe ja sitten se on niin kuin selitettävissä niin kuin aaltomekaanisesti täysin. Eli tavallaan silloin kun vielä puhuttiin tästä niin kuin aalto-hiukkasdualismista, niin sehän toteutuu tässä nyt niin kuin sillä tavalla, että kun ajatellaan niitä aaltoja, niin kaikki toimii, mutta se haaste tulee just siinä, kun yritetään toisaalta ajatella niitä hiukkasia. Mutta tosiaan kyllä mä niin kuin tässä nyt olisin niin kuin sen kannalla, että viimeistään tämä monimaailmatulkinta niin kuin että kun tavallaan sen kvanttisuperposition osat, niin ne on niin kuin totta, mutta ne on niin kuin eri todellisuuksissa totta, niin se on tavallaan se ratkaisu siinä, että näin. No mä sitten tässä nyt esitelmässä en hirveästi sitä toista puolta tässä, eli me kanssa törmättiin Susanan kanssa, että kun vielä kvanttifysiikassa on erilaisia tulkintoja, että kun on tämä two-vector-formalismi sitten, että mikä on niin kuin se de Broglie-Bohm-Aharonov-teoria, niin siellä tosiaan on sitten niin kuin ajassa niin kuin eteen ja taaksepäin kulkeva i ja phi. Ja sitten on vielä, jos joku on katsonut tämän Tenet-elokuvan, niin siinähän viitataan tähän Feynman-Wheeler-teoriaan, joka on niin kuin aika lailla yksi yhteen sama juttu siinä, mutta ne on niin kuin sillä tavalla haastavia, että siellä niin kuin se kausaalisuus sitten rikotaan. Mutta sen mä voin sanoa, että kyllä tuossa kvanttikenttäteoriassa myöskin, niin kyllähän sielläkin myöskin niin kuin kausaalisuus rikotaan näissä Feynmanin diagrammissa ja siellä, että tällä tavalla. Niin. No joo. Ja toinen kysymys. Joo, kiitos. Kiinnostava kysymys. Mulla olisi aika montakin kysymystä ja kommenttia. Ylipäätänsä tuo Gödelin epätäydellisyysaksiooman liittäminen tämän tyyppiseen kysymykseen on kiinnostava asia, ja siitä on viime aikoina ollutkin joitakin artikkeleita. Sä keskityt tuohon kaksoisrakokokeeseen, jossa musta vähän kuulosti siltä, että kaksoisrakokoe sinänsä ei nyt ollut se ongelma, vaan ne kysymykset, joita me yleensä esitetään kaksoisrakokokeesta, jotka on esitetty niin, että niihin ei löydy johdonmukaista ratkaisua. Mutta sitten tässä jälkimmäisessä puolessa, joka meni vähän nopeasti, ikävä kyllä, niin siinä tulee esiin sitten sen tyyppiset tilanteet, niin kuin juuri EPRK ja kvanttitilan teleportaatio, jossa meillä tulee todella sellaisia ongelmia, jotka liittyy siihen päätettävyyteen, mikä on sen tilanteen lopputulos, jotka nyt on ollut viimeisen 50 vuoden aikana paljon keskusteltuja niin sanotussa Kraufiger-Renner-paradoksissa ja Bruckner-Baumann-paradoksissa, jotka palautuu just tavallaan sitten siihen Hadamard-muunnokseen ja sen unitaarisuuteen, joka aiheuttaa sen, että tuo Clausenhornen Shimoni Holt epäyhtälö toteutuukin eri tavalla riippuen miten me kuvataan se tilanne, ja me saadaan niin kuin tilanne, jossa tavanomaisen logiikan mukaan ei voida ratkaista, mikä on sitten sen monimutkaisemman kokeen lopputulos. Ja siinä kontekstissa on myös niin kuin haettu ratkaisua Gödelin näkemyksistä ja tehty kvanttisimulaatioita, joissa se todellinen materiaalinen koe on kuvattu juuri tuollaisella niin kuin algoritmisena kvanttiporttien kautta tapahtuvana laskentaprosessina ja yritetty tunnistaa, mihin se ongelma palautuu. Joidenkin mielestä se palautuu kvanttilogiikkaan, niin kuin Jeffrey Wabbin mielestä,
toisten mielestä se palautuu taas sitten siihen, että me hiukan epäjohdonmukaisesti käsitellään tämmöisiä niin kuin mittauksen kaltaisia ei-todellisia mittauksia, joilla kvanttitietokone operoi todellisina mittauksina, jotka jättää pysyvän muistijäljen, joka voidaan lukea ja luettaessa se pysyy aina samana, jolloin siihen liittyy just sitten se sunkin esiin tuoma kysymys siitä detektoritilojen kytkeytymisestä lomittumisen kautta sitten niihin kvanttitiloihin. Niin mitä mieltä sä olet, että löytyisikö juuri sieltä kvanttitilan teleportaatiosta, quantum eraser-kokeista ja näistä Ridgway-kokeista mielenkiintoisempia, jotenkin oleellisempia probleemoita, joissa tämä Gödelin paradoksi tulisi ikään kuin selvemmin esiin ja keskeisempänä sen ongelman ratkaisun kannalta? No kiitos ensinnäkin tästä puheenvuorosta, että tämä niin kuin, tosiaan antaa mullekin vähän nyt niin kuin lisää tätä perspektiiviä tähän ja siinä mielessä niin mä nyt niin kuin, tosiaan sen niin kuin tässä yritin tuoda tämmöisellä aika simpeleillä esimerkillä just näitä eroja, että niin kuin mikä on niin kuin klassisen laskennan ja sitten kvanttilaskennan eroja, niin tuossa mennään sitten jo vähän niin kuin pidemmälle ja hienosyisempiin asioihin, että tosiaan että se nyt niin kuin oli ehkä vähän kirveellä veistetty malli, niin kuin se minkä mä tuossa esitin, että niin, tämä kvanttikaksoisrakokoe, niin sitä ei niin kuin, et siinä niin kuin se klassinen laskenta sitten niin kuin ei vaan niin kuin toimi, ja kvanttilaskenta toimii, mutta mä tiedän, että siellä puolella tehdään esimerkiksi näitä just näissä nämä kvanttikumiasiat sitten, niin, eli että miten se tosiaan ja Ridgway-eksperimentit, niin että luetaan vaan niin kuin vähän sitä tavallaan, niin tiedän, että sitä puolta niin kuin tehdään, mutta mä nyt niin kuin yksi ajatus, mikä mulla oli tuossa vielä jäi sanomatta, niin oli semmoinen, että kun tämä nyt löytyi, tämä lomittumisjuttu tuossa, niin se on niin kuin hirmu tärkeä, koska siinä pääsi niin kuin tämmöisen just niin kuin Nobel-tasoisen fysiikan pariin, eikä varmasti muuten olisi tullut kahlattua sitä läpi. Niin. Mutta sitten sieltä löytyi yksikin semmoinen viite tämmöisen bulgarialaisen kollegan teoreettisen fysikon, joka oli myös tämmöinen ARC-siivepaperi, että sitä ei ollut koskaan sitten referoitu, niin hän keksi semmoisen, että luonnossahan on kaksoisrakokoe myöskin, että tämä niin kuin vetymolekyyli-ioni, että sehän on, että kun siinä on ne ytimet muodostaa, että mistä se niin kuin ikään kuin, että mistä se elektronitiheys on niin kuin suurin, että se yksi ainut elektroni siinä 3 kappaleen probleemissa, niin se niin kuin miehittelee siellä niitä kahta rakoa taikka niitä kahta ydintä. Tämähän on niin kuin tunnettu asia, että nämä Hartree-Fock on niin kuin se, millä sitä voidaan niin kuin likimääräisesti lähestyä ja vaikka niin kuin ei voida suoraan ratkaista sitä 3 kappaleen probleemaa, mutta tällä tavalla niin tämä on vain niin kuin esimerkki siitä, että kyllä sitä niin kuin voidaan niin kuin laskennallisesti lähestyä ja se on tavallaan sellainen niin kuin, antaa niin kuin vihjeen siitä, mutta mä en osaa sillä niin ennustaa, että mihin suuntaan tutkimus menee ja kehittyy, että mä en niin kuin ihan niin laajasti tiedä, mutta se minkä Richard Feynmankin sanoi, niin se on yksi merkittävä niin kuin sovelluskohde, on niin kuin nämä fysikaaliset systeemit niin kuin tälle kvanttilaskennalle, koska sieltä voidaan niin kuin odottaa, että sieltä puolelta saadaan niin kuin niitä hyötyjä ehkä nopeammin kuin sitten jossain muualla. No sitten yksi juttu, sitä ei ollut tuossa kysymyksessä, mutta niin kuin tämä tietoisuus, että onko tietoisuus kvanttiilmiö, niin siitähän niin kuin se keskustelu kanssa jatkuu, että Roger Penrose, joka itsekin sai Nobelin, niin on niin kuin arvellut sitä, että tietoisuus käyttää niin kuin vielä tuntematonta kvanttilaskentaa
tai David Deutsch on ainakin yhden videoluennon perusteella niin esittänyt vastakysymyksen, että mitähän se sitten mahtaa olla se tuntematon kvanttilaskenta, niin sekin on mielestäni aika hyvä kysymys, että kuitenkin niin tässä on kuitenkin niin perustavanlaatuisista asioista kysymys, että sitten jos lähdetään spekuloimaan jotain muuta laskentaa, niin sitten aletaan puhua jo ehkä kokonaan muista hiukkasista ja sillä tavalla niin että sanotaan, että näistä standardimallihiukkasista, niin siellähän on myös vähän niin kuin ylijääneitä hiukkasia, että teoriassa voisi kuvitella, että jostain vaikka myoneista rakentuisi joku toisenlainen maailma kuin tämä elektroneista muodostuva maailma on, mutta se on vain niin kuin yksi polku tavallaan näihin moniin universumeihin. Mutta tälle David Deutschille se tuntuu olevan niin kuin se, että se on nimenomaan se asia, joka ratkaisee sen mysteerin. Että sehän on tavallaan kvanttisuperpositio on niin aikamoinen mysteeri, että siinä mielessä se niin kuin tässä kaksoisrakokokeessakin, niin kuin Feynmankin oli sanonut, että se on niin kuin se ainoa mysteeri tavallaan on se kvanttisuperpositio. Ja tuosta kvanttiteleportaatiosta vielä sen verran, että siinä niin sekin kannattaa katsoa vaikka sieltä IBM:n oppimateriaalin kautta, mutta niin minulle tuli se mieleen, minkä Bohr on sanonut ja sitten Feynman on vielä sanonut uudestaan, että jos ei se kvanttimekaniikka järkytä jonkin verran, niin sit sä et ole niin sitä ymmärtänyt, niin se tulee kyllä siinä kvanttiteleportaatiossa kyllä tavallaan sitten, mutta tosiaan mä nyt ajan puutteesta niin hyppäsin sen yli. Selvä, joo, kiitos kysymyksistä tähän asti. Onko siellä vielä uusia kysymyksiä? Ja tuolla, ole hyvä. Millä tavalla Gödel mahdollisesti kommentoisi tätä esitystä? Joo, no kuultiin varmaan se kysymys mä uskon, että Gödel olisi vähän varovainen ja niin kuin hän sanoikin, että kun ne oli alun perin lukuteorian kontekstissa esitetyt nämä epätäydellisyyslauseet ja sillä tavalla, että tarkastellaan niin kuin vain konsistentteja systeemejä, niin tässähän nyt sitten, mutta mä niin kuin sanoinkin jo sen, että tässä jonkin verran mennään niin kuin sinne Wittgensteinin puolelle ja tänne kielipelipuolelle, että tavallaan se käännetään tässä fysiikan kontekstissa sillä tavalla, että niin kuin meillä on ikään kuin täydellisyysaksiooma ja sitten me todistetaan sitä epäjohdonmukaisuutta siinä. Mutta mä nyt pyrin tässä esityksessäni tuomaan eri tavoin niin kuin niitä klassisen logiikan ja sitten kvanttilogiikan välisiä eroja ja tavallaan, että semmoinen raja siinä niin kuin löytyy. Mutta totta kai siis se Gödelin teoreema on niin kuin kiinnostava edelleen ja ei siinä niin kuin mitään ole. Joo, kiitos. Vielä. Nyt tässä tuli hyviä yksityiskohtaisiakin kysymyksiä esiin ja saatiin niihin vastauksia. Myös sitten saaneet vähän jo innokkeitakin kysymyksistä. Ja tässä ehkä mun pitää kohta sitten lähteä. Niin lopussa kysyin vähän tämmöistä yleisempää asiaa. Joo, niin mä kiinnitin. Yleisempää asiaa, kun tässä oli paljon tämmöisiä asiakokonaisuuksia kvanttilaskennasta alkaen, että tämä on käsitelty erikseen, mutta tässä syntetisoitiin nyt sitten hyvin monia asioita. Ja mainitsin tämän fysiikan perusongelman, kvanttifysiikan ja suhteellisuusteorian yhdistämisenkin tuossa sivuun mennyt, niin minulle tuli mieleen nyt se, että tässä ruvetaan yhdistämään jo vähän isompiakin asioita, eli logiikkaa ja ajattelun perusteita ja sitten kvanttifysiikkaa ja sitten laskennan teoriaa ja sitten kun tulee vielä tämä kvanttilaskenta, niin liikutaanko tässä nyt oikeastaan jo semmoisessa hankkeessa, joka on niin kuin kaikkien mahdollisten tieteiden yhdistäminen ja ristiriidattomuus. Ja sitten
mainitsit tämän tietoisuuden kvanttiluonteen, ja sitäkin on monessa yhteydessä täällä ollut puhetta, ja Eckersin teoriat ja kaikki monet muut, niin liikutaanko tässä nyt sellaisissa sfääreissä, että on vähän vaikea pysyä perässä, ja onko tämä nyt sitten mahdollista, elämää yritetään väittää, että se on kemiallinen, itseään ylläpitävä kemiallisten systeemien järjestelmä, joka sitten pystyy evoluutioon, ja tietysti aika yksinkertainen määritelmä, mutta kun parempaakaan ei ole pystytty esittämään, niin ollaanko tässä nyt sitten semmoisella porteilla, että päästään tähän tietoisuuden ongelmaan kiinni, vai mitenkä nyt sitten itse kritiikkisi sanoisi, että on vähän tämmöisen yleisempi käytetään itse ymmärrystä teoriaa, että mihinkä se nyt oikein pyrittäisiin, että onko tämä sitten liitettävissä tällaisen yhtenäisyysteorian laajemmassa mielessä merkitykseen. Joo. No sehän tässä niin kuin on haasteena just saada julkaistua paperia on juuri se, että kun liikutaan sillä tavalla niin kuin tieteiden välimaastossa, niin se on just niin kuin hankalaa, mutta että kyllä mä näkisin, että mulla tässä niin kuin opettajana niin on tavallaan semmoinen pedagoginen ote, että mä yritän saada jonkin verran niin kuin ymmärrystä lisääntymään, että voi niin kuin sitten vaikeistakin asioista puhua ja tämmöiset niin kuin analogiat, niin ne on niin kuin tärkeitä asioita, että ihan niin kuin se kontinuumihypoteesi matematiikassa, niin ehkä siinä joku yhteys on sitten just näihin bandgap ja massgap asioihin ja kontinuumiin taas sitten niin kuin siellä puolella ja näin, mutta mitä tulee sitten tähän niin kuin biologiapuoleen ja tähän, niin tiedän, että sitäkin monet fyysikotkin on ihan siirtynyt tavallaan niin kuin sille puolelle sitten, mutta mä itse opetan vähän niin kuin sitä ohjelmointia ja en osaa niin kuin tekoälyä ohjelmoida, mutta niin kuin, että sekin on semmoinen iso kysymys juuri tämä tekoäly, että saavuttaako se niin kuin jossakin vaiheessa, että ikään kuin, että jos me niin kuin huomataan, että no nyt siellä emerkoitu se tietoisuus sitten, niin että se voisi sitten tavallaan osoittaa sen, että myös me itse voitaisiin olla niin kuin simulaatioita. Niin tämä oli itse asiassa se yksi tähtitieteilijä tuossa 6.7 ohjelmassa, että ei tarkoita, että ei mä ole ehkä ainoa, joka näitä miettii näitä syntyjä syviä. No joo, kyllähän nämä nykyaikana tutsahtaa esiin monissa yhteyksissä ja kaikki pelkkää kaikenlaista tekoälystä, mutta tässä nyt ihan tavallisesta ajattelusta tuli hyvin kyllä esiin se kaksijakoisuus, mitä aina tarvitaan, että puhuttaisiin kuinka eksakteista systeemeistä, niin tarvitaan ihan käytännön järkeä, ja tarvitaan tietysti myöskin ikivanhoja analogioita tieteessä, ja tässä nyt tietysti ne pilkahti sitten esiin, ja joskus vähän sitten epäilyttää, että ollaanko tässä nyt analogioiden puolella sitten, mutta tämähän ja intuitio niin tuli minulle tässä mieleen, että jos ajatellaan, että intuition kauttahan niin semmoiset väittämät sitten voidaan keksiä, jota ei voida todistaa. Ja oli kaksi suuntausta matematiikassa tässä mielessä. Niin kun sä kuitenkin fysiikkaa tuossa aika tarkkaan lähestyt, niin tässä on tämmöinen ihan pieni perusteus vielä sitten kun oppia ikään kaikki, me ollaan annettu aina nämä lahjoitalle meidän luennokset. Tässä on The Short History of Science, Tuomo Suntolan. Okei, niin. Joo, no niin, kiitoksia. Joo, hyvä. Sillä tavalla kemiaa kanssa tein aikoinaan väikkärin poikkitieteellisesti tosiaan kemian ja fysiikan välimaastossa, niin Suntola on tuttu nimi sillä tavalla ja toki on sitten myöskin näihin hänen filosofisempiin töihinsä kanssa jonkin verran tutustunut. Joo, kiitoksia.